On juhannus taika tuo lämmin taika rakkauden. Tytöllä minä teen rakkaalle sydän lämpöiseen. Juhannus perunat uudet kiehuvaa. Raparperi makkara muodossa. Missä juustoa vähän mukana lämmöllä. Munakassa on raparperia myös mausteena. Siellä on sinappia, ketsuppia. Voin kerran lämmössä. Salaatti on tulossa tytölleni. Hän on lämmin taika tuo taika rakkauden. Mä vielä muistan rantakoivun vihreä kaunoisen. Siellä rakkaani kanssani soudeltiin rannalla. Mä vielä muistan rantakoivu, tanssiin askeli. Tuo bändi soittaa, tanssi taika, rakkauden säveli. On ihanaa, kun kokka omalle perheelle terveistä ravintoa. On lämmin tuo rakkauden, hellyyden tuo osoitus. Leivän päälle tulee salaattia myös kaivataan. On herrastien merkki, kun vielä tekee tytölle ruokaa. On lämmin sydän tytön, kun hän saa rakkautta lämpöisen ruoan. Ja ihanan aamiaisen hellyttää sukkoja. Herrasmies pitää rakkaastansa hellä ja kutaisi askeli. Hän on lämmin tuo taika rakkauden hellyyden osoitus. Aja mehiläinen rakastaa lapsia. Heillä lämmin sydän on. On lapset innoissaan, kun saa kokata omien vanhempien kanssa hyvää ruokaa. Sitten kun leivotaan ja hivataan, on kaikilla mukavaa. On meillä kaikilla yhteistä, kun saamme palkita itsemme. On ihana tuo leivontapäivä. Lasten kerran myös kultaisia säveltaikoja on rakkauden osoitus. Hellyttä lämpöä jokaiseen perheeseen. Pidetään toistamme hyvää huolta. Kokataan lasten kerran ja pidetään hyvää huolta. Rakkausta pidetään hyvää huolta, tehdään hyvää ruokaa. Rakkautta hellyttä jokaisen tähän arkeen. Keikka muusikko. Vesi on parasta. Juomaan. Juon itsekin aika paljon. Lauhanasta ei tarvitse mitään limonaadeja. Joku diabetes, kun määrityssä jutuissa on mitä sitä sanotaan, liikkautta sokeria. Terveellistä kesän taikaa, rakkautta jokaiselle. Tässä munakasta tämmöisen kerran kestää tovin. Rakkauden hellyyttä jokaiselle ja juhannustaikaa. Love me tender, love me do, kiss me, I love you. Love me tender, I love you, kiss me, I love you. Love me tender, I love you, kiss me, I love you good. Hyvää rakkauden kesä ja kokataan rakkaalle ja omalle tytölle ja kelle vaan ihania päivällisiä. Aina keksii jotain uusia ideoita. Love me. Hyvää kesää ja rakkauden kesää. Kiss me aina. Terveyttä jokaisen. Moi moi.